Hei, pesitkö aamulla hampaasi? Tai hörppäsitkö kenties kupin kahvia? Tuskin ajattelit silloin EU:ta, mutta Euroopan unioni näkyy arjessasi taustalla monin tavoin. Kahvinkeittimestäsi ja muista sähkölaitteista löytyy CE-merkintä. Se tarkoittaa, että tuote noudattaa EU:n terveyttä, turvallisuutta ja ympäristön suojelua koskevia lakeja. EU määrittelee esimerkiksi, mitä metalleja laitteissa on turvallista käyttää. EU:n energiamerkki puolestaan kertoo asteikolla A:sta G:hen, kuinka energiatehokas laite on. Kosmetiikkaan kohdistuu paljon EU-sääntelyä. EU-maissa ei saa esimerkiksi myydä eläinkokeilla testattua kosmetiikkaa. Lääkkeiden valvonta on vielä tiukempaa. Lääke ei pääse markkinoille, ellei se ole läpäissyt Euroopan lääkeviraston tarkastusta. Samoin EU-maihin tuotavien vaatteiden on täytettävä useita laatuvaatimuksia. Hyppäät junaan Tampereelta Helsinkiin. Olet matkustajien oikeussuojan piirissä, kun matkustat junalla, lentokoneella, laivalla tai bussilla EU:n sisällä. Esimerkiksi lentoyhtiön on maksettava korvaus, jos lento on merkittävästi myöhässä tai se perutaan. Olet suojattu myös, jos matkanjärjestäjä tai lentoyhtiö joutuu konkurssiin. On ruokailun aika. EU:ssa on maailman korkeimmat elintarvikkeiden turvallisuusstandardit. Pakolliset tarkastukset koko elintarvikeketjussa varmistavat, että kasvit ja eläimet ovat terveitä, elintarvikkeet turvallisia ja tuotteet on merkitty oikein. Esimerkiksi munissa on oltava leima, josta selviää niiden alkuperä ja kanojen elinolot. Soita Ranskassa opiskelevalle veljellesi. EU-maiden kansalaisilla on oikeus matkustaa, työskennellä ja opiskella missä tahansa EU-maassa. Juttua riittää, mutta luvassa ei ole valtavaa ulkomaanpuhelumaksua. Puheluiden, tekstiviestien ja datasiirron verkkovierailu, eli roaming-maksut, on kielletty EU-maiden välillä. Illalla surffaat pädilläsi ja ostat äidille lahjan verkkokaupasta. Kiitos EU:n sisämarkkinoiden. Voit hankkia tavaroita toisesta EU-maasta tullitta. Sinulla on myös oikeus vähintään 14 päivän palautusaikaan ja 2 vuoden takuuseen. Verkkokaupat eivät saa hylätä toisen EU-maan luottokorttia tai syrjiä ostajia asuinpaikan perusteella. Toisin sanoen, hinnan on oltava sama kaikille. Aika hyvä EU-päivä!